Seis, seis, olet pidätetty. Seis, seis, olet pidätetty. Joo, niinhän ne poliisit sanoo tosiaan, että pitäisi pysähtyä, kun ne voi ampua muutenko. Joo, tuossa tosiaan yksi porukka ryösti pankin tosiaan, niin niitä vähän tässä jahtailen, että pankkirosvoja, että. Joo, tosiaan niin. Poliisin ammattikin se on aika vaarallinen ammatti. Tosiaan, että siellä voidaan ampuakin. Tosiaan, että poliisillakin on kova piipus. Tosiaan ne voi ampua, että kannattaa totella niitä. Että ne on ihan mukavia miehiä, kun niitä tottelee. Kun tekee vaan niin kuin ne sanoo. Että. Joo, semmoista peliä, kun. Näytän siellä luja vaanko. Joo, kyllä kun. Kävin tuossa päivällä lenkillä ja kävelin semmoisen 3 kilometrin lenkin ja nostelin painoja sen päälle, kun tein yhden 20 sarjan tai yhden 20 toiston sarjan, niin kaikkia lihasryhmiä yläpääs, kun. Rintaa, selkää, olkapäätä, hauista ja ojentajia, kun. Joo. Snai, snai. Snell, snell. Kuntaak, kuntaak. Snell, snell. No niin joo, eiköhän tässä taas tätä asiaa tullut jonkun verran, niin ei muuta kuin toivottavasti kiinnostaa. Moi moi!